hyvin yksinkertainen tilannekatsaus. Ihmisten pitäisi nyt ymmärtää, että niin kun mediassa ja kulttuuripiireissä tämmöinen monotoninen kontrolli lisääntyy, niin kontrollin lisääntymiskierre on aina yhtä kuin fasismi. Jos joku on ihmetellyt fasismin määritelmä, niin sehän on kontrollin lisäämistä. Ja sen takia se on itsetuhoista. Myös yksilön psykologiassa psykoanalyysin suuria tavoitteita on just se selvittää, mistä ihmisten niin kuin itsetuhoisuus johtuu ja kuinka päästä itsetuhoisuudesta. Ja niin kuin moralismi tarkoittaa sitä, että luodaan tämmöinen ohjattu todellisuus, jota ihminen tottelee. Ja se ei ole moraalia. Totteleminen ei ole moraalia. Koulussa meille opetetaan, että totteleminen on pyhää. Että Jumala ja Kekkonen ja Sauli ja Katainen vaatii tottelemista ja sitten suomalaiset on kelpaavia ja hyviä. Mutta tämä on pelkkää niin kuin alamaisopetusta, minkä aatelisten kirkko aloitti. Ja tässä ei mitään niin kuin, tämä on suora jatkuma, ei ole mitään katkeamaa, että VKTS on 300 virkamiehen salaliitto 70-luvulla. Täysin paljastettu ja keskustalaisten poliitikkojen tunnustama, mitä julkista keskustelua ei käyty tästä valtavasta korruptiosta ja niin kuin manipulaatiosalaliitosta. VKTS löytyy googlaamalla. KVG, VKTS, että kuinka tämä meidän saatanallinen kulttuuri on ihan aidosti ja harkitusti kontrolloitua. Ja kontrollin kierrettä voitte nähdä niin kuin Yleisradiossa, joka on muuttanut sävyään nyt 2 vuoden aikana niin kuin selvästi. Asiallisuus, semmoinen piilotettu oikeistolaisuus on hävinnyt ja tämmöinen kilkuva, fobia ja Venäjän viha on nyt virallista niin kuin Yleisradion politiikkaa. Ja jos jokainen, joka eli YYA-aikaa, tietää, että kuinka mielipuolinen shifti tämä on. Ja niin kun keskusta ja kokoomus on niin kun Yleisradion hallintoneuvoksissa neuvostossa hoitaa tätä showta. Ja siellä on samoja tyyppejä, jotka nöyristeli niin kun YYA-propagandaa. Ja jos mennään vähän pidemmälle tässä tulkinnassa, niin YYA oli etupäässä niin kuin sensuuria ja Venäjä vihaa. Se oli hyvin naamioitua Venäjä vihaa. Peloteltiin, ettei saa sanoa mitään analyysiä Neuvostoliitosta. Ja ei saa keskustella Neuvostoliitosta. Ja samoin ei saanut natseista, suomalaisista natseista ei saanut keskustella, mikä oli se pääpointti. Että mukamas Neuvostoliitto olisi loukkaantunut, jos olisi paljastettu, että miten Kekkonen oli natsien palkkatilillä aktiivinatsina. Ja miten Mauno Koivisto rajan yli jatkosodassa toimi siellä kuolemanpartion joukoissa. Niin kuin historia katkaistiin. Niin kun, ja luotiin tämä niin YYA-illuusio, että mukavasti Neuvostoliiton takia oikeistolainen eliitti saa luoda Suomeen hirvittävän sensuurin. Ja Yleisradio on tavallaan palannut nyt 70-luvun, 60-luvun sensuuriin. Ja mutta nyt se ei ole enää peiteltyä millään YYA:lla. Nyt se on äärioikeistolainen EU ja uusliberalistinen niin kuin pankkiirien terrori ihan avoimesti niin kuin ylistetään ainoa ratkaisuna. Ja tämä ainoa lopullinen ratkaisu, ihan samaa kielenkäyttöä kuin, niin kuin natseilla, ei ole muuta mahdollisuutta, ei voi keskustella. Ja niin kuin NATO-keskustelu kiellettiin vielä viime vuonna,
Ja nyt niin kuin samat kieltäjät niin kuin ihmettelee, että miksi ei ollut NATO-keskustelua. Tämä on niin kuin jumalatonta niin kuin ihmisten lamaannuttamista tämmöisillä niin kuin U-käännöksillä. Ja niin kuin tuomiojakin välillä niin kuin hurraa NATOn puolesta ja sitten välillä leikkii niin kuin vanhaa väsynyttä setää, että eipäs nyt lapset riidellä. Niin kuin ihmiset sekoitetaan tehosekoittimessa, mutta tämä on kontrollia. Ei nämä U-käännökset ole mitään niin kuin muutoksia näiden toimijoiden ajattelussa, vaan nämä on taktiikkaa. Niin kuin kirkossa pappi ensin saarnaa helvettiä ja syntiä ja inhoa suomalaisiin kohtaan 20 minuuttia, ja sitten julistaa, että nyt saatte taivaan, kun maksatte veronne ja käytte joka viikko kirkossa. Systeemi ei ole muuttunut lainkaan. Se on naamioitu täydellisesti, mutta nyt on repeämien todellisuudessa. Jokaisen täytyy nähdä tämä kontrollitodellisuus ja eetos ja sotavimma. Se on, nyt paljastuu taas samalla tavalla kuin ennen talvisotaa ja ennen jatkosotaa. Ei eliitti halunnut Suomen itsenäistymään 1917. Erkot ja muut rydit, ne oli salaliitossa kabinettineuvotteluja saksalaisten kanssa, kuinka Suomi luovutetaan Saksan verotettavaksi ja hallinnoitavaksi ilman itsenäistä politiikkaa. Mutta katsokaa, kuinka nyt todellisuus repeää ja kontrollitodellisuus tulee aika selvästi esille. Nyt varmaan epäuskoisimmat, jos sellaisia vielä löytyy, kysyy, että mikä sitten jonkun tuomiojan motiivi on toimia tällä tavalla ja niin kuin mitä, että eihän tässä ole mitään psykologista järkeä, että miksi joku toimii näin, mutta siihen on olemassa hyvin selvä aforistinen vastaus taideteoksen muodossa. Peter von Paken elokuva Bock Piket vuodelta 1972, ja joka kertoo Erkki Tuomiojan tarinan. Ja tämä lyhyt elokuva päättyy siis Erkki Tuomiojan sanoihin, että no mitä minä täällä sitten tein? Taisi olla tämäkin elämä turha. Ja siinä on kiteytettynä se psykologia. Eli ei tässä ole mitään muuta psykologiaa kuin muuta kuin tehdä tällainen näytelmä, joka on hyvin hämmentävä, psykologisesti järjetön. Ja lopputulos on siinä se, että se elämä on täysin turha. Ja se on Erkin elämä ja Alexander Stubbin elämä ja hyvin monen muun elämä. Mutta vain Peter von Paek tietää, miten tämä tulee päättymään, koska hän on taiteilija ja tiesi. Nämä meidän poliitikot eivät kuitenkaan ole mitään profeettoja. Tämä Bock Piketin siis teemahan oli se, että eliitin nuori jäsen lähtee tekemään salaa ihmisille, mutta ei suostu kohtaamaan ja keskustelemaan tavallisen kansan kanssa, mutta yrittää salaa tehdä hyvää. Ja niin kun, sitten niin kun on kauhean loukkaantunut, kun ei onnistukaan tässä niin sanotussa hyvän tekemisessä. Eli taskuvarais, joka pujottaa perittyjä oikeistolaiselta kokoomuspoliitikko isältään perittyä omaisuutta seteli kerrallaan ohikulkijoiden käsilaukkuihin ja sitten jää odottamaan kiitosta. Juuri. Toivon Jumalalta kiitosta, suurimmalta mahdolliselta.